Hyvät katsojat, tervetuloa Jyväskylän kevään avajaistilaisuuteen. Jyväskylän kevät järjestetään tänä keväänä, kuten lähes kaikki muukin, etäyhteyksin. Ehkä hyvänä puolena on se, että sitä voi seurata aivan missä tahansa. Ei tarvitse olla Jyväskylässä. Minun nimeni on Elias Kruun, olen Kulttuurivihkot-lehden päätoimittaja ja kustantaja, kirjan kustantaja myös Kulttuurivihkoissa. Tämän Jyväskylän kevään järjestävät tänä vuonna Lassi Nummen nimikkoseura ja Kulttuurivihkot. Nämä tapahtumat ovat todella seurattavissa Jyväskylän kevään Facebook-sivulla. Ja tämän Jyväskylän kevät-ohjelma-sivulla sekä tämä että tulevat tilaisuudet. Ja niistä tulee sinne myöhemmin myös kestolinkki. Tässä ohjelmassa on pantu merkille tieteellisen tiedon merkkivuosi, kirjallisuuden opetuksen tilanne ja se, että Suomen journalistiliitto täyttää 100 vuotta. Ja siis teemana on elinvoimaa kulttuurista ja yhteistyöstä. Sitä ollaan hakemassa näissä tilaisuuksissa, joita on kymmenkunta tässä maalis-huhtikuussa. Ja nyt siis aloitellaan ensimmäistä. Tämän aiheena on kirjallisuus. Kerron tässä ensin Kulttuurivihkot kustantamosta ja vähän opastan ihmisiä, jotka haluavat julkaista kirjan. Ja täällä on vieraana kirjailijamme Kati Hiltunen, joka kertoo kirjoittamistyöstään ja teoksistaan. Myös kirjailija Lassi Rajamaan piti tulla paikalle, mutta häntä ei ole toistaiseksi näkynyt. Koitetaan vielä tavoittaa tässä lähetyksen mittaan. Kerron tässä aluksi vähän Kulttuurivihkoista. Olen tätä Kulttuurivihkot-lehtiä, joka ilmestyy kuudesti vuodessa. Mutta sen lisäksi tuossa vuonna 2017 aloimme kustantaa myös kirjoja. Keskitymme runouteen, aforismeihin, esseisiin, lyhyt proosaan. Ja yksi pienoisromaanikin on julkaistu ja ollaan vähän laajentamassakin niin, että jokunen lastenkirja on tässä tänä vuonna myös tulossa ja yksi pamfletti, niistä kuullaan myöhemmin lisää. Mutta tosiaan runoudessa on pääpaino ja viime aikoina myös aforismeissa. Me ollaan saatu, kustantamamme kirjat ovat saaneet myös palkintoja. Ja nimenomaan erityisesti aforismikirjat, nimittäin vuoden 2019 vuoden aforismikirjaksi valittiin kustantamamme Hanna-Leena Ylisen aforismikokoelma, jotta varastaisit ajatukseni. Ja nyt sitten myös vuoden 2020 aforismikirjaksi valittiin Kulttuurivihkojen kustantama teos Virpi Alasen hiilellä piirretty hymy. Ja kunniamaininnan sai kustantamamme Hannu Pulkkisen pakkosiirtoja, aforismeja ja piirtoja 4 vuosikymmeneltä. Eli on tosiaan vaikuttanut siltä, että tällaiselle laadukkaiden aforismien kustantamiselle on ollut tällaista tiettyä markkinarakoa ja tarvetta. Meidän toiminta on suhteellisen pienimuotoista. Resurssit ovat hyvin niukat ja teemme tätä puoliksi
taikka sanotaan näin, että tarvepainatuksen ja perinteisen painatuksen välimaastossa toimimme. Eli otamme tietyn alkupainoksen ja sitten aina tarvittaessa vähän lisää. Mutta ideana on se, että kirjoja on aina saatavilla. Tämä ei ole tarkoitus, että niitä koskaan jouduttaisiin makuloimaan. Ja aina saa painettua käteen joustavasti lisää, kun on tarvis. Eikä tarvita isoja varastoja toisaalta. Ja jos nyt sitten on katsojina sellaisia, joita kiinnostaa oman kirjan julkaiseminen, niin Suomessahan tietysti on kustantamoja varsin paljon, mutta niin on kirjoittajiakin. Ja kirjan saaminen, käsikirjoituksen saaminen julki ei välttämättä ole mikään ihan helppo juttu ensikertalaiselle. Tavallinen suhdeluku on se, että noin muutama prosentti tarjotuista käsikirjoituksista julkaistaan. Niin se taitaa olla meidänkin kustantamoissa, että tarjouksia tulee hyvin paljon enemmän kuin pystytään ottamaan. Ja varmasti hyviäkin käsikirjoituksia joudutaan hylkäämään ihan sen takia, ettei ole tilaa kustannusohjelmassa. Ja koitetaan vähän senkin takia rajoittaa taikka fokusoida näihin tiettyihin lajeihin. Et nimenomaan ehkä juuri runous ja esseet ja aforismit ja jossain määrin lyhyt proosa on sellaisia, mille ei ole yleensä kovinkaan isoa kaupallista potentiaalia. Ja me ollaan sitten keskitytty siihen ja annetaan sitten enemmän kaupallisten kustantamojen hoitaa tällaiset suuret menestysromaanit ja bestseller-tietokirjat. Ja meillä on tällainen, sanoisiko kaunokirjallinen laatu aika lailla ytimessä, ja sitä julkaistaan silläkin uhalla, että se ei kovin paljon myisi. Mutta tietysti pyrimme myös siihen, että ihmiset tietäisivät näistä meidän kirjoistamme ja ostaisivat niitä, että valitettavan paljon kirjamarkkinat on keskittyneet tällaisten bestsellereiden ympärille ja on vaikea saada levitykseen tällaisia vähän ikään kuin marginaalisempia kirjoja. Ja sitten ne senkin takia jää vielä enemmän marginaaliin helposti, että ei ole niitä levityskanavia. Kaikki kiinnostuneet eivät välttämättä niitä löydä. Mutta tässä suhteessa tietysti verkkokauppa on hyvin tärkeä apu. Meillä on oma verkkokauppa, josta voi ostaa sekä painettuja että sähkökirjoja. Ja tärkeää on myös Rosewoodin kirjakauppa, jonne otetaan tämänkin tyyppistä kirjallisuutta varsin hyvin myyntiin. Rosewoodin City Centerin myymälässä on periaatteessa kaikkia meidän kirjojamme saatavana Helsingissä siis. Mainittakoon tässä yhteydessä, että Kulttuurivihkot-lehteä olemme saaneet viime aikoina myyntiin myös tuonne lehtipisteisiin, että sitä on ihan ympäri maata saatavissa marketeissa ja kioskeissa. Kirjoja ei valitettavasti ole näin laajaan levitykseen saatu. Mutta tosiaan, jos vielä jatketaan siitä, että mitä pitää tehdä, jos aikoo käsikirjoituksen saada julki, niin kannattaa se tietysti niin kuin itse tehdä mahdollisimman valmiiksi, mutta
Mutta kyllä kehottaisin myös vahvasti siihen, että luetuttaisitte sen sitten jollakin kirjallisuuden alan ihmisellä vähintäänkin. Ja suositeltavia ovat myös erilaiset kurssit, kirjoittajakurssit, missä ihan niin kuin työstetään näitä tekstejä ja missä on sitten mahdollisuus saada palautetta sekä kurssin vetäjältä että sitten muilta kurssilaisilta. Ja sitten on myös kaunokirjallisuuden arvostelupalveluita. Itse asiassa kulttuurivihkoillakin on tällainen arvostelupalvelu, jonne voi lähettää tekstiä ja sitten joku asiantuntija tekee niistä lausunnon. Ja siinä on tietysti se, että se on sitten tämmöinen kirjallinen lausunto, että siinä ei ole sitä dialogisuutta palautteen suhteen yhtä paljon kuin tällaisilla kursseilla. Mutta usein on sitten mahdollista myös vähän ikään kuin jatkaa sitä, että voi kysyä tarkentavia kommentteja vielä sieltä arvioijalta. Ja sitten kannattaa miettiä se, että onko se semmoinen kirja, mille olisi laajaa yleisöä tarjolla. Nimittäin sittenhän on toinen mahdollisuus se, että julkaisee sen itse omakustanteena. Et esimerkiksi tämä Books on Demand-kirjapaino on tällainen, missä voi hyvin helposti teettää omakustanteita edullisesti tarvepainotussysteemillä. Siellä mekin omia kirjojamme teetämme, että myös kustantamot sitä käyttävät yhtä lailla. Usein varsinkin esimerkiksi omaan sukuun liittyvät kirjat voivat olla sellaisia, mille ei välttämättä ole kysyntää laajemmin kuin juuri siinä oman suvun piirissä. Ja siksi voi olla mielekästä teettää semmoiset kirjat, painottaa ne itse tällaisena tarvepainotuksena. Ja ylipäänsäkin sellaiset, joihin ehkä on kiinnostusta lähinnä sellaisella rajatulla ryhmällä, omalla lähipiirillä tai vastaavalla. Mutta tietysti ihan mitä tahansa kirjoja voi tehdä omakustanteena, että eihän sille ole estettä. Ja suhteellisen helppoa on sitten se on saada niitä tuonne niin kirjastolevityksenkin tarjolle, vaikkei nyt välttämättä kovin moni kirjasto niitä ottaisi valikoimiinsa, mutta kirjavälityksen ja bookki.fin yrityksen kautta niin tällainen tämänkin tyyppinen levitys hoituu. Mutta tosiaan sitten, jos kustantajalle tarjoatte, niin kannattaa varautua siihen, että nämä odotusajathan on usein aika pitkiä. Ja varmaan kannattaa siksi heti tarjota useammallekin kustantajalle. Mutta ei kylläkään mielellään niin, että on niin kuin, että näkyy heti siinä vastaanottajakentässä, että se on lähetetty. Jos sähköpostitse lähettää, että se on kymmenille eri kustantamoille lähetetty, koska se kyllä vähentää sitä herkästi sitä kiinnostusta siellä vastaanottajapuolella, että jos se näyttäytyy semmoisena massapostituksena. Mutta kustantamoissa sitten on monenlaisia käytäntöjä. Että meillä nyt on ollut aika lailla tällainen ota tai jätä linja, koska meillä ei ole kovin paljon resursseja siihen, että pystyttäisiin sellaiseen perusteelliseen muokkaamiseen yhdessä kirjoittajan kanssa, että toivotaan, että ne käsikirjoitukset olisi mahdollisimman valmiita ja mielellään tosiaan jonkun alan ihmisen kanssa niin kuin jo läpikäytyjä jollain tavalla.
Ja jos sitten tärppää, sitten on edessä se mahdollisesti pieni muokkaus, editointi, vastaava. Ja sitten se, kun kirja ilmestyy, niin tämä markkinointiosuus, johon tietysti aina kirjailijoita myös toivotaan mukaan. Kaikki ei ole siitä niin innostuneita, eikä se meillä ole varsinkaan mikään kynnyskysymys. Mutta kyllähän se aina kirjan menekkiä parantaa, että tekijäkin on siinä mukana. Ja mitähän muuta, niin mainittakoon tässä, että jos jollakulla on jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin tuolla Jyväskylän kevätohjelmasivulla voi tämän julkaisun niin kuin kommentteihin laittaa, kirjoittaa niitä ja otetaan sitten mahdollisuuksien mukaan tähän lähetykseen niitä. Mitähän muuta, niin mainittakoon tässä, jos jollakulla on jotain vähän kysyttävää tai... Niin, anteeksi, tuli vähän päälle aikaisempaa puhetta, niin tähän... Tosiaan kommentteja ja kysymyksiä voi esittää. Tässä vaiheessa voitaisiin ottaa mukaan kirjailija Kati Hiltunen. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos paljon. Mukava olla täällä mukana. Sinulta... Hyvin. Joo, ehkä vähän kovempaa voisit puhuttaa lähempänä sitä mikrofonia. Noin. Joo, nyt on varmaan ihan hyvä. Niin, sinulta siis ilmestyi viime keväänä Kulttuurivihkojen kustantamana runokokoelma Kotini on tuntematon manner. Kerrotko vaikka aluksi, se oli siis sinun esikoisrunokokoelmasi. Kertoisitko vähän aluksi vaikka kirjoittamisestasi ylipäänsä, että miten se on lähtenyt liikkeelle? Joo, no sehän on ollut aina mukana, varmaan niin kuin useimpien kirjailijoiden elämässä onkin, ja on sitten lukioaikana, tai kirjoitin aina päiväkirjaa, mutta sitten lukiossa alkoi tulla vähän semmoista abstraktimpaa tekstiä, ja viimeistään yliopistossa luovan kirjoittamisen kursseilla löysi sitten sen oman lajin, ja sehän on runous, että sitä kautta niin kuin nykyään, ja on tässäkin hetkessä paljon mukana, että kirjoitan niin kuin lähes päivittäin, ja tällä hetkellä myös opetan runoutta Jyväskylän avoimessa yliopistossa ja on silleen elämässä mukana. Miten tärkeässä osassa sulla on ollut nämä kurssit, mitä olet käynyt? Siis ihan todella tärkeitä ja muistan, että ensimmäisiä kertoja, kun vei omia tekstejä muiden näytille, niin oli jotenkin jännittävää ja pelottavaa, että mitä nyt muut sanoo. Mutta sitten loppujen lopuksi se peili, jonka omille teksteille saa, on todella tärkeä ja arvokas. Ja siitä on saanut niin paljon ja oppinut itse näkemään ne omat tekstit toisten ihmisten silmien kautta, koska sitten tavallaan näkee sen, kun sille tulee helposti niin sokeeksi. Ja tällä hetkellä ollaan sitten myös vietti semmoisia omia piirejä tässä korona-aikana joidenkin ystävien kanssa, jotka kirjoittaa myös ja jaettu niitä kokemuksia ja ajatuksia. Ja sitten tosiaan tämän mun esikoisen kanssa olin Jyväskylän kirjailijoiden kirjailija-ateljeessa mukana. Petri Turunen auttoi mua editoimaan tätä mun ensimmäistä kokoelmaa ja se oli kyllä todella arvokas kokemus, että oppi jotenkin sen kokoelman rakentamisen ja jotenkin miten niitä osastoja lähdetään sitten tekemään, ja se oli kyllä tosi tärkeä ja iso osa prosessia. Kerrotko vähän tästä kirjastasi muuten, että mitä se sisältää? Joo, no tämä Kotini on tuntematon manner, niin siinä on tuonne nuori päähenkilö ja runonpuhuja, joka lähtee maailmalle ja sitten kiertää ympäri mantereita ja maita ja
sitten vähän etsii itseään niin kuin niistä paikoista ja toisista ihmisistä ja samaan aikaan ehkä paradoksaalisesti haluaa rakastua, mutta sitten ei halua juurtua ja sellaista nuoruutta ja itsensä etsimistä ja löytämistä ja hukkaamista uudelleen. Et sellainen teos on kyseessä. Ja myös ehkä matkaan sitten kyllästymistäkin nähdään siellä. Joo. Minkälaisen vastaanoton tämä kirja on saanut, millaista palautetta on tullut? No, on kyllä tullut hyvää palautetta ja jotenkin, olihan se tietenkin, se tuli korona-aikana, niin harmitti tosi paljon, että semmoisia kirjajulkkareita fyysisiä ei tullut järjestettyä, että kun oli suunnitelmissa, pitää vähän useammassakin kaupungissa, mutta siis yllättävän hyvä ja positiivinen vastaanotto, että on kyllä kesällä meni se ensimmäinen painos myytiin loppuun ja syksyllä otettiin tosiaan toinen ja tällä hetkellä aina kun tulee tarve, niin lisää, että jotenkin se kyllä yllätti, että kuinka paljon niitä sit oikeasti meni, kun ajattelin, että vaan joku perheenjäsen nyt ostaa. Joo. No, sitä kirjailijaksi ryhtymisestä tuli mieleen tämä Erno Paasilinnan tunnettu lause, että kirjailijaksi ei synnytä, vaan on elettävä sellainen elämä, että tulee kirjailijaksi. Miten sanoisin, että miten sinulla tämä kirjailijaksi tuleminen on tapahtunut, että millaisen elämän se on ikään kuin vaatinut? Hei, mulla hetkeksi katkesi netti, niin olisiko sinne uudestaan, mä jäin siihen lauseen, tai sen kuulin viime. Nyt tosiaan taitaa yhteys vähän pätkiä. Joo, Kati Hiltunen nyt taas näkyy. Joo, tässä yhteys ilmeisesti pätkii nyt vähän, ainakin sinun osaltasi. No, jos kokeillaan vielä. Että tosiaan kun Erno Paasilinna kirjoitti, että on erittäin sellainen elämä, että tulee kirjailijaksi, niin millainen on se sinun ikään kuin elämäsi, mistään, minkä kautta olet tullut kirjailijaksi? Vai onko liian henkilökohtainen kysymys? Ei ole. Tosi mielenkiintoinen kysymys ja pitää kyllä hetki miettiä, mutta kyllä kirjoittaminen on ollut aina niin kuin mukana, mutta varsinkin sitten kun oli siellä, tämä mun kirja syntyi, kun olin vaihdossa Englannissa, niin siellä oli jotenkin se tarve kirjoittaa kasvu jotenkin ihan äärimmäiseksi, että kaikki se, mitä koki ja eli ja näki, niin ne jotenkin sit pursuili sinne kirjan sivuille ja ehkä pienestä asti ollut tarve myös tallentaa jotenkin sitä omaa elämää ja dokumentoida, että joku ajatus siitä, että sitten kun on vanha, niin voi katsoa taaksepäin, mutta sitten silloin se jotenkin lähti ihan silleen niin kuin käsistä ja se kirja eli seuraavat 2 vuotta, että reissasi muutenkin ja on niin kuin huomannut, että omaan kirjoittajuuden kohdalla se tietynlainen matka vaikka ihan viereisen kaupunkiin tai sitten ihan omassa kaupungissa jonnekin on niin kuin herättänyt sitä kirjoittamisen tarvetta ja kirjoittaminen onkin mulle kaikista luontevinta käsiin ja kirjoitan aika monissa eri paikoissa ja varsinkin liikkeellä, että jotenkin tämä matka tähän omaan kirjoittajuuteen on ollut tosi pitkä ja sitten seuraavaa kirjaa, mitä olen tässä yrittänyt kirjoittaa, se on niin kuin tämä henkilökohtaista, niin jotenkin paluu semmoisiin omiin juuriin ja henkilökohtaisuuteen ja ehkä siihen, niin kuin, että mitä kotini on tuntematon manner, niin oltiin matkalla ja etsittiin itseä, niin nyt ehkä tässä toisessa palataan niihin omiin juuriin ja sellaiseen niin kuin löytämiseen. Ja, joo. Kommentoitavaa. Niin tuolla Jyväskylän Kevät-ohjelma sinulla. Tässä toisessa.
sellaiseen löytämiseen. Ja, joo. Okay. Joo, minkälaisia neuvoja haluaisit antaa sitten muille kirjoittajille, jotka esimerkiksi haluavat saada tai työstävät esikoisluuna kokoelmaansa tai muuta vastaavaa? No semmoisen neuvon, että hankkii sitä palautetta ja jonkun ihmisen, just asiantuntijan, joka pystyy niin kuin ruokkimaan sitä omaa luovuutta ja viemään niin kuin eteenpäin sillä tavalla, että just näkisi sen oman tekstin ja sitten jotenkin se tutustuu niin kuin erilaisiin kokoelmiin ja lukee itsekin paljon runoja. Ja sitten jotenkin, jos kirjoittaa semmoista kokoelmaa, johon tulee osastot, niin tutustua niiden niin kuin rakentamiseen, että se oli itselle aika uusi asia silloin, että kun oli vaan paljon kirjoittanut, mutta se, että vie sitten ne runot oikeasti kokoelmaksi ja tarinaksi, niin se askel, niin siihen on apuna just joku asiantuntija ja sitten se, että lukee paljon itse ja näyttää niitä tekstejä sitten rohkeasti myös eteenpäin ja sitten ehkä omasta lähipiiristäkin voi vähän kokeilla, että jakaa niitä tekstiä, jos on hyvää palautetta tai sellaista itseä ruokkivaa, niin sitten niin kuin pitää ne ihmiset lähellä. Ja, joo. Ja jos on kirjoittavia ystäviä, niin sitten vaihella tekstejä puoli ja toisin. Joo. No, mitä itselläsi on meneillään tällä hetkellä? Tällä hetkellä kirjoitan tosiaan sitä toista kirjaa. Se on siinä vaiheessa, että mä oon just muokkaamassa näitä osastoja ja rakentamassa sitä kaarta. Ja sitten siihen tuli ehkä yksi kokonainen NS-ääni ja sävy lisää, jonka löysin tämän vuoden puolella. Ja sitten yritän sen niinku saada siihen mukaan. Joo, että se on niinku missään oma kirjoittaminen nyt tässä vaiheessa. Joo. No sitten kun tässä oli ohjelman otsikossa tämä että kirjoittaminen työnä ja harrastuksena, niin kumpaa se sinulle enemmän on? Vai onko se kumpaakaan? No itse asiassa voisin ottaa tämmöisen villikortin ja sanoa, että se on ehkä jopa elämäntapa. Että uskon, että riippumatta siitä, mitä tuun tekemään työkseni tai muuten, niin se kirjoittaminen on aina mukana ja se on niin kuin mulle tapa elää. Tai silleen, että haluan elää vähän silleen, että on jotain, mistä kirjoittaa ja sitten myös tehdä sitä. Että se on jotenkin kaikessa ristiriitaisuudessa ja vaikeudessaan ehkä parasta, mitä olen löytänyt tähän mennessä tästä niin kuin tällaista luovasta tekemisestä. Joo. Ja. Et molemmat. Joo. Niin sä itse siis opiskelet kirjallisuutta. Joo. Tai pääaineena viestintää, mutta sitten tosiaan olen tehnyt Jyväskylän avoimessa yliopistossa kirjoittamisen laajan kokonaisuuden, tämän luovan. Joo. Joo. Ja tällä hetkellä myös opetan siellä nyt, joo, ensimmäistä vuotta silleen, että niin kuin, tällä hetkellä kaikki on etänä, mutta kuitenkin runouden parissa työskennellään. Joo. Niin millaisia niin kuin, urasuunnitelmia sulla sitten on, että tämä kirjoittaminen on varmaan yksi, mutta että mitä kaikkea olet suunnitellut. Jotka mä poistun hetkeksi tästä. Joo. Joo, mä vasta hankin. Joo. Niin, no, odotankohan minä hänet takaisin. No, olen suunnitellut, että haluaisin viestinnän ja luovan kirjoittamisen parissa tehdä töitä. Ja tällä hetkellä se voisi olla just, että sivussa saisi niinku opettaa tätä runopettajan työtä ja sitten myös Tampereen työväenopistolle
suunnittelen luovan kirjoittamisen kurssia, joka tulee ensi syksynä. Ja toivon mukaan pääsin live opettamaan jossain kohtaa, että etäily alkaa myös niin kuin tässä kohti vähän väsyttää. Mutta sellaista vähän niin kuin oman alan työtä, missä saisi yhdistää viestinnän ja luovan kirjoittamisen ja ohjaamisen mahdollisesti. Et nyt itse asiassa gradun palautan ensi kuussa ja sen jälkeen jotenkin ehkä avautuu enemmän se näkemys, että mitä kaikkea voi tehdä, kun nyt on jotenkin niin kiinni siinä omassa gradussa. Joo. Joo, hyviä suunnitelmia. Ja varmaan on tärkeää, että voi keskittyä siihen kirjoittamiseen, mutta että se ei varmaan haittaa, jos siinä sit ohessa on myös semmoista muuta kirjallisuuteen liittyvää tekemistä, niin kuin sitä opettamista esimerkiksi, niin nehän myös tukee toisiaan aika lailla sitten. Joo, tukee ja ruokkii, ja varsinkin opettajana on ollut ihana niin kuin keskustella siitä runoudesta ja kirjoittamisen merkityksestä ja sellaisesta, että se kyllä ruokkii itseäkin tosi paljon sitten ja innostuu uudella tavalla sitten kirjoittaa myös itse. Joo. Meillä on tulossa nyt vielä Lassi Rajamaa tähän lähetykseen. Hänellä oli ollut teknisiä ongelmia, ei ollut ilmeisesti saanut linkkiä, jonka olin hänelle lähettänyt, mutta nyt laitoin uudestaan ja pitäisi olla tulossa, mutta voitko odotellessa vielä, voisitko vaikka lausua jonkun runon kirjastasi näin extempore? Mistä se? Sehän on tässä lähellä. No niin, joo. No täällä, no heti kun avasin tämän, niin tuli tämmöinen kirjoittamiseen liittyvä, niin voisin kyllä tämän lukea. Jotta lausua. Kirjoita halusta, joka kutkuttaa jalkapohjista sängyn pohjalle. Kirjoita sanoista, jotka tulivat aivojen syvimmille perukoille. Kirjoita hulluudesta, joka vaanii öisin ja hyppää alastomana järveen. Kirjoita mykistä vastaantulijoista ja hämmennyksen hymyistä. Kirjoita askelista tanssilattialla, valojen loisteessa, jossa unohdat olemassaolosi. Kirjoita alkoholista, joka sumentaa aivot ja saa sinut kuvittelemaan, että viereen on hyvä tulla. Kirjoita huumeista, jotka sekoittavat aivokemiasi ja saavat sinut hengittämään tasaisemmin. Kirjoita tunteista, jotka pursuavat yli ja joista yrität pitää kaksin käsin kiinni. Kirjoita kivusta, joka salpaa hengen, vaikka mikään ihossa ei olisi mennyt rikki. Joo. Kiitos. Se sopii loistavasti juuri tähän yhteyteen. Joo. Hetki odotellaan, jos se Lassi Rajamaa tänne löytäisi. Se on aina täällä virtuaalimaailmassakin. Se voi olla semmoista, ettei löydä oikeaa paikkaa. Niin. Voisitko vielä tästä kirjoittamisen opetuksesta? Joo. Opetuksesta vähän puhua, että kun itsekin sitä myös opetat, niin miten sitä ikään kuin opetetaan, että sitä voi olla monen vähän niin kuin vaikeampi mieltää kuin vaikka jotain kuvataiteen tai musiikin opetusta, missä on se ikään kuin se tekninen puoli niin olennainen, niin miten se kirjoittamisen opetuksessa sitten menee. Joo.
No itse mielen ehkä enemmän just ohjaamisena ja semmoisena niin kuin mahdollistajana, että tutustutaan tuolla runouden kurssilla erilaisiin runouden työkaluihin, kuten Odin ja metaforaan, luettelurunoon ja erilaisiin runouden käsitteisiin, että oppilaat on, niin kuin opiskelijat on tosi monesta niin kuin eri, joillekin runous on ihan uutta ja joillekin on tuttua, mutta sitten käydään niin kuin niitä erilaisia työkaluja läpi ja lähdetään rakentamaan sitä kirjoittajan työkalupakkia sitä kautta, että saisi niin kuin ymmärtäisi vaikka metaforaa, niin miten sitä voi käyttää eri tavoilla ja luetaan paljon ja sielläkin on tota vertaisarviota, että annetaan palautetta ryhmissä toisille ja sitä kautta laajennetaan sitä ymmärrystä runoudesta. Mm. Joo. Ja toi, ihan mielenkiinnosta, olisiko voinut kysyä toiseen suuntaan, että nyt kun on tämä tämmöinen korona-aika, niin onko se jotenkin näkynyt vaikka siinä määrässä, että kuinka paljon tulee tarjottavia käsikirjoituksia, että onko ihmiset innostunut kirjoittamaan tai huomaako siinä mitään eroa? No en ole siinä erityisesti huomannut kyllä. Se on vähän hankala arvioida, että enemmän ehkä on meillä vaikuttanut se, että minkä verran on tullut mediahuomiota milloinkin, että kun kustantamo näkyy jossain mediassa tai sen kirja arvioidaan tai muuta, niin sitten tulee myös niitä tarjouksia, kun ihmiset huomaa, että tällainenkin kustantamo on olemassa. Mutta ehkä sitten tällaisia trendejä ehkä paremmin pystyisi jossain isommissa kustantamoissa. Joo. Mutta kyllähän se siihen niin kuin kirjallisuuden ikään kuin kulutuspuoleen vaikuttaa sillä tavalla, että kyllähän meilläkin on aika iso osa myynnistä tapahtunut noissa julkistamistilaisuuksissa ja muissa tällaisissa live-tilaisuuksissa, niin ne on jääneet nyt pois, mutta kyllä sitten vastaavasti niin verkkokaupan myynti on jonkin verran kasvanut. Sitä kautta ostetaan enemmän. Joo. Mutta kyllähän kirjallisuudessa aina on olennainen myös tällainen elävä kontakti ja ne tapahtumat, että monet saa sieltä sen sytykkeensä siihen esimerkiksi unouden lukemiseen. Niin sikäli on tietysti harmi, että niitä ei nyt ole, mutta kyllähän tämmöisetkin tilaisuudet osittain sitä sitten korvaa. Mä yritän vielä tavoittaa sitä Lassi Rajamaata, kun häntä ei nyt näy. Voitko vähän kertoa sillä välin vielä ajatuksistasi tästä, että miten tärkeä tämä tämmöinen elävä kontakti sun mielestä on. Sinäkin olet kai lavarunoutta myös esittänyt, että minkälainen laji se on. No se on todella ihana laji ja itselle tuli lavarunous niin kuin alun perin tutuksi Jyväskylässä runoklubeilla ja sitten myöhemmin vielä syvennyin siihen Harri Herttelin johdolla 2019. Oli tämmöinen Borderlines-projekti, niin, missä tehtiin rajaan ja rajoihin liittyviä runoja, kansainvälinen. Niin, jotenkin se esiintyminen meni ihan niin kuin uudelle tasolle siellä ja oppi jotenkin ottaa sen kontakti yleisöön. Ja samana kesänä sitten osallistuin myös Poetry Slamin SM-kilpailuihin ja edustin siellä rakasta kotikaupunkia Jyväskylää tai Jyväskylän toinen kotikaupunki alun perin on Oulusta. Niin. Se on kyllä, sitä on tosi iso ikävä, että jotenkin kaipaa kaikki runotilaisuuksia lavalle ja näin, että se on, no niin,
Yes, vihdoin. No niin, nyt on siellä Lassi Rajamaa myös linjoilla. Kyllähän tässä vielä päästään näihin varmasti ennemmin tai myöhemmin näitä tilaisuuksiakin järjestämään, että kovasti on tuntunut pitkittyvän tämä pandemia. Niin. Kuuluuko ääneni? No niin, nyt kuuluu Lassi. Joo. Sitten vielä kuva, kun vielä saataisiin. Se on kai tuosta. No niin, nyt tulee, joo. No niin. Hei vaan. Tervetuloa. Joo, hei. Oli vähän mutkia matkassa. Joo, mitä? Tekniikka on sellaista joskus. No, mennään suoraan asiaan. Kanssasi sinulta ilmestyi viime syksynä Kulttuuriviikkojen kustantamana runokirja Vene ei nyt millään irtoa rannasta. Olet Sibelius Akatemian entinen rehtori ja tehnyt paljon työtä musiikin parissa, mutta olet aina myös kirjoittanut. Niin, miten, ja sinulta on ilmestynyt aikaisemminkin runokirjoja. Niin, miten luonnehtisit tätä kirjoittamista? Että onko se esimerkiksi työtä vai harrastusta vai elämäntapa vai mikä se on? Joo, mulla on semmoinen tausta, että mä oon sekä kirjoittanut, että sitten mä oon niin kuin musiikkialalla ja sitten mä oon piirtänyt. Että mulla on kaikki nämä kolme keinoa ollut. Ja sehän on aina ihmiset, kun tulee tähän ikään ja huomaa, että se alkaa se kirjoittaminen niin kuin sujua tai maistua, niin ajattelin, että olisiko tätä pitänyt tehdä sitten koko ikänsä ja aloittaa jo nuorena, mutta sehän on ihan turhaa ajatella. Kaikki iät on tavallaan niin kuin samanarvoisia. Että mulle tällä kirjoittamisella on ollut tietysti monenlaisiakin merkityksiä ja ihan viime aikoina niin on tullut niin kuin voimakkaasti se, että kun mä oon kirjoittanut kuitenkin vanhoista tapahtumista, niin sellaisia asioita, joista ei ole puhuttu ja jotka on ollut niin kuin semmoisen vaikenemisen muurin takana, niin ne on tullut jälleen tavallaan niin kuin eläviksi. Ei ainoastaan mulle, vaan minun on otettu myös yhteyttä ja muisteltu sitä, että mitä siellä on tapahtunut aikanaan. Ja tämä on niin kuin osa sitten sisällöstä, mitä mä oon kirjoittanut näihin kirjoihin. Millaisia asioita ne on olleet? No siinä on, siis mä ensin mä niin kuin kirjoitin kaikenlaista semmoista, mitä tuli mieleen, mutta siis semmoisia niin kuin runouden semmoisia keskeisiä teemoja on juuri nämä vähän niin kuin surulliset teemat, niin kuin kuoleminen ja luopuminen ja tällainen, että niistä niin kuin enemmän kirjoitetaan kuin muista asioista. Ja siellä on tietysti mulla niin kuin menneisyydessä semmoisia traumoja, joita mä en ole käsitellyt. Ja mä kirjoitin niitä niin kuin se, vähän siinä mielessä, että ei kukaan niin kuin tajua, mistä tässä on kysymys. Että nämä on mun asioita. Mutta sitten alkoi tullakin ihmisiä sekä omasta perheestä että semmoisia, jotka muisti niitä, jotka oli ymmärtäneet ihan suoraan, mitä mä olin kirjoittanut. Se oli semmoinen hämmästyksen aihe. Joo. Kerrotko vähän tästä kokoelmastasi, Mene ei nyt millään irtoa rannasta. Että millainen se on sisällöltä? Joo, se on mulla on semmoinen niin kuin tapa, että mä kirjoitan hyvin paljon, että se silloin kun mä sitten päädyin siihen kokoelman niin kuin kietomiseen, niin silloin mulla on paljon enemmän materiaalia, että mä löydän sieltä sitten näitä alueita. Ja mulla on koko ikäni ollut niin kuin semmoinen, mä oon niin kuin kokenut, että mä en ole oikein uskottava, jos en mä ole hauska. Et mulla on ollut vähän semmoinen niin kuin hauskan tekijän maine ja historia, että mä oon niin kuin tavallaan näissä kirjoissa niin yrittänyt löytää sitä toista puolta,
josta mä oon huomannut, että se on ehkä niin kuin toisella tavalla niin kuin löytää kontaktin muihin ihmisiin. Että tässä on niin kuin semmoisia erilaisia aineistoja, mutta semmoisia keskeisiä teemoja on niin kuin tämä, niin kuin mä sanoin, tämä luopumisen teema ja kuoleman teema, jotka on niin kuin semmoisia itsestäänselviä aiheita, että jollakin tavalla mä oon ajatellut, että esimerkiksi kuolemisesta kirjoittaa sen takia, että ymmärtäisi niin kuin elämän ja elämisen, että se ei ole niin kuin sinänsä niin kuin semmoinen negatiivinen tai miinusmerkkinen asia, vaan se on niin kuin tapa niin kuin valottaa tätä elämää. Ja sitten näin niitä on syntynyt, ja sitten sinne syntyi tämä osio, jossa mä niin kuin kerron omista vanhemmistani ja omasta nuoruudestani sinne tänne semmoisia asioita, joista niin kuin aika vähän kuitenkin on puhuttu. Joo. Tässä yhdistyy aika lailla erilaisia niin kuin rekistereitä tavallaan, että on tämmöistä vakavaa ja sitten myös sellaista niin kuin kepeämpää käsittelyä siinä. Joo. Joo, siinä on mä oon niin kuin huomannut, että siis nämä vakavat aiheet on semmoisia, joissa niin kuin löytää sen lukijan helposti. Mutta sitten taas, kun mä lähden niin kuin sille vanhalle semmoiselle niin kuin hauskan vaiheelle, jos mä kirjoitan niin kuin semmoista niin kuin kevyttä ja nokkelaa mielestäni, niin siinä niin kuin ihmiset jakautuu, että jollakin on samanlainen huumorintaju kuin mulla, mutta jollakin taas ei. No. Minkä verran sinä olet saanut niin kuin sellaista ammatillista tukea tai ohjausta kirjoittamiseesi? No, mä oon kyllä, mä oon ollut mukana tässä Saila Susiluodon kurssilla, ja silloin on ollut kyllä hyvin tärkeä merkitys sikäli, että siis moneltakin suunnalta, mutta yksi on juuri se, että kun runon kirjoittaminen on semmoista yksinäistä työtä, niin siellä on kuitenkin ollut semmoinen ryhmä, josta on saanut niin kuin palautetta, että ne keskustelut on ollut hyvin tärkeitä, ja sitten tietysti mä oon oppinut toista kautta aika paljon. Siellähän on tässä ryhmässä ja tässä porukassa ja Susiluodolla itselläänkin, niin metafora on niin kuin se keskeinen elementti, jonka ympärille runoja rakennetaan, ja se on ollut niin kuin mulla semmoista hyvin, hyvin tärkeää näinä viime vuosina. Joo. No, tuleeko mieleen jotain, mitä haluaisit sanoa semmoisille aloitteleville kirjoittajille, jotka haluaa esimerkiksi just runoja ruveta kirjoittamaan ja saamaan niitä julkikin? Niin se ehkä siinä niin kuin ehkä voisi sanoa, että siinä on niin kuin se oppimisvaihe on sellainen, että sitä ainakin mulla itselläni oli semmoinen kokemus, kun mä olin aika niin kuin tämmöinen aloitteleva, niin mä ajattelin, että runo on sitä, että se syntyy se idea ja se tekstikokonaisuus tuolla jossakin päässä, ja sitten se on valmis, se laitat sen vaan paperille. Mutta nyt tällä hetkellä niin mä niin kuin koen jotenkin sen, että se on niin kuin se ensimmäinen vaihe, joka tapahtuu tuolla pääkopassa. Sitten tapahtuu toinen vaihe, kun se siirtyy paperille, ja se ei ole enää ihan se sama, mikä on ollut alussa. Ja sitten kuluu päivä tai pari, niin sitten se on muuttunut jo taas toisenlaiseksi. Se ei ole enää ihan se alkuperäinen. Sitten tulee seuraava vaihe, jossa on joku, joka lukee sen. Ja silloin taas niin kuin erilainen semmoinen niin kuin suhde siihen, kuin mitä mulla on ollut kirjoittajana. Ja sitten tulee vielä se seuraava vaihe, kun saa palautetta siitä, niin sen jälkeen rupeaa näkemään taas uudella tavalla sen runon. Ja sitten kun se joskus julkaistaan, niin se on taas eri. Et se on niinku pitkä matka. Et siis se ei ole niinku sellainen yksinkertainen asia, että se tulee ja se pläjähtää tuohon, vaan se tekee aika monta kiemuraa ennen kuin se tulee valmiiksi.
Että se on niin kuin ollut mulla se, jos puhutaan niin kuin aloittelijasta tai sellaista, joka on kirjoittanut enemmän, niin silloin kun mä olin niin kuin aloittelija, niin mä en ollut oivaltanut ollenkaan tätä prosessia, että se on näin pitkä kuitenkin, että mä olin kuvitellut, että se on paljon yksinkertaisempi asia. Joo. Mainittakoon, että sinulta on tulossa ensi syksynä taas seuraava runokokoelma. Haluatko siitä vielä lyhyesti mainita jotain? Joo, se on mä ehkä siinä on semmoinen, että kun mä tässä edellisessä kirjassa niin pääsin niin kuin omaan lapsuuteeni, niin siinä seuraavassa kirjassa niin mä menen vielä vähän pitemmälle, että mä niin kuin käsittelen myöskin niin kuin omien isovanhempieni asioita jonkin verran. Että mulla oli mun isovanhempani, molemmat kuoli kansalaissodassa eri puolilla Suomea ja toisen kohtalosta ei ole mitään tietoakaan, että miten siinä oli käynyt. Ja se on ollut niin kuin semmoinen sukupolvikysymys, että he kuoli niin kuin punakaartissa molemmat, mutta sitten mun oma isäni taas oli niin kuin sitä mieltä, että nämä olivat niin kuin harhaan johdettuja, ja sitten taas kun seuraava sukupolvi tulee, niin mä niin kuin haluaisin taas niin kuin, mä olen niin kuin kauhean kiinnostunut näistä isovanhempista niin uudestaan, ja sitten jollakin tavalla nämä kulkee niin kuin usein niin kuin yhden sukupolven yli, nämä asenteet. Että tämä on semmoista sisältöä, mutta muuten se on niin kuin tavallaan jatkoa kuitenkin tälle edelliselle kirjalle. Joo. Sitä jäädään odottelemaan. Kiitoksia keskustelusta, Lassi Rajamaa, ja kiitos myös Kati Hiltunen. Ja tosiaan sanottakoon katsojille, että kummankin kirjoja voi ostaa muun muassa tuolta Kulttuurivihkojen verkkokaupan kautta ja Rosewoodin Helsingin City Centerin myymälästä. Jyväskylän kevät jatkuu seuraavaksi 11. maaliskuuta kello 14. Aiheena on semiotiikka, tieteen sadunhohtoista kongressijuhlaa ja sen arkea. Puhujana on Eero Tarasti. Kiitoksia runoilijoille ja kiitokset myös katsojille. Tästä se kevät alkaa. Kiitos. Kiitos. Yes, moikka. Kiitos.